No niin, tervetuloa taas testiryhmämme huimiin seikkailuihin. Olemme nyt paistamassa makkaraa. Miltä se, Tero, tuntuu? Anteeksi, mikä tuntuu mille? Makkarat mille tuntuu? Makkarat? Mm. Tää on tämmönen... Oota, mä zoomaan. Oh. Pikkusen jo lämmennyt, kerkisin tässä jo vaan aloitella tätä esivalmistella, että tässä kun meillä että aika on rajoitetusti, niin tää on toiselta puolella jo tumma. Toiselta puolelta olet esileikittänyt sen. Joo, ja tämähän muuten on tämmönen perinteinen hiilosmakkara, jota ei muuta kuin tänne vaan. No niin, täällä... katsotaanpas. Tulkaa mukaan. Täällä, näin. Niin kuin nähdään, niin täällä alkaa olemaan niin parhaimmillaan tämä. Ja tässä niin kuin nyt nähtiin kuvausryhmä oli niin nälissä, että se niin hätiköi tämän makkarapaiston tavallaan. Joo, ne on tavallaan ja äänipuolen pojat on semmosia. Niin äänipuolen pojat. Efektimiehet, niin ja lava-asteryhmähän lähti jo kotiin. Niin. Ite jouduttiin tulet laittamaan. Vittu. Niin, joo. Siitäkään korvauksia varmaan saa. Makkarapaistoon, kun se on niin sulen. Niin. Tässä on tämä niin makkarat, kun sitä huomaa, niin tätä on, voi käyttää suoraan tai tämmöistä käyrää tai kiemurtelevaa, mikä tämä nyt on. Sehän onkin mukava sitten, jos on niin käyrä, niin sittenhän se on niin tuo makkarakin on pikkasen tommonen käyrä. Sen takia mä nimenomaan tykkään tämmöistä käyrätikusta, että se niin sopii tähän tunnelmaan. Sä niinku sellainen tykkäät siitä. Tai onko se Se on kyllä kiva. Se näyttää paremmin. Se näyttää hyvältä. Ja eihän tässä mitään, kun jatketaan makkaranpaistoa, niin kuin nähdään, niin toinen puolikin pitää saada tämän näköiseksi. Että... Niin. Jatkammeko sitten asiasta erilaisesta, sitten joskus muulla? Jatketaan sitten, kun se vaikka... No ei se ehkä sovi, että... Kato kameraa ja sano hei. Hei. No niin, kiitti hei.